Hyvinvointivalmentaja Jari Kenttämaa tässä, hei. Tänään tulin luomaan pienen katsauksen vielä tuohon tunnetyöskentelyyn, joka vaikuttaa siellä ihmissuhteiden osalta. Pääasiassa on teemana ominaispiirre ja luonteenpiirre ja sen vaikutukset sinne tunnemaisemaan. Ja vähän sitä kautta käydään läpi sitten ihastumisen käsitteitä myös. Ensinnäkin on tärkeää ymmärtää tunteen tiedostaminen ja sen tiedostaminen, että mikä tietyllä ihmisellä on se vahvin luonteenpiirre, vahvin semmoinen henkilökohtainen ominaisuus, joka voi esimerkiksi tehdä tietystä ihmisestä semmoisen autenttisen. Ja aina kun ymmärretään tuo ominaispiirre, niin siinä nähdään, että se ominaispiirteiden hienous ja erikoisuus voi olla semmoinen tekijä, jonka tulee tukea tuota ihmissuhdetta tai tuon tietyn ihmisen ja ihmissuhteen hyvinvointia, keskeistä hyvinvointia. Ja kun ajatellaan, niin ihmissuhde on oppitunti, joka opettaa meille aina itsetietoisuutta. Ja kun ajatellaan itsetietoisuutta käsitteenä, niin se opettaa meille aina jotakin siitä omasta käyttäytymisestä. Esimerkiksi kun ajatellaan ihastumisen käsitettä tai rakastumisen käsitettä tai sitä vaihetta, kun ollaan valitsemassa ihmissuhdetta ja menossa uuteen ihmissuhteeseen, niin tuo kaipuu ja sitoumus on hyvä käsitellä, jotta voi kasvaa ja kypsyä itse ihmisenä tavallaan vahvemmaksi yksilöksi. Ja kun ajatellaan ihastumista, niin on tosiaan haastavaa välillä käsitellä ihastumisen tunteita, koska joskus voi tapahtua todella vahva romantisointi esimerkiksi. Romantisointi toiseen ihmiseen ja silloin kiinnittymisen käsite ja se kiinnittyminen tapahtuu esimerkiksi semmoisiin asioihin, jotka on niinku peilannut siihen ihmiseen tai siihen mahdolliseen ihmissuhteeseen. Silloin on paljon odotuksia ja toiveita, niin ne voi luoda tavallaan paineita siihen ihmissuhteeseen tai sille ihmiselle, joka on se toinen osapuoli, mahdollinen toinen tuleva osapuoli siihen ihmissuhteeseen. Niin mielestäni näitä tekijöitä on tärkeää havaita se tunnemaisemassa. Ja peruspilariksi vielä tunnetyöskentelyn alueelle, niin ihminen on tunteiden kokija. Aina painotaan sitä, että on tavallaan se kokija, eikä niinkään vaan se ihminen, joka reagoi niihin tunteisiin. Silloin me otetaan vastuu niistä tunteista. Ja aina on tärkeää kokemuksellisesti tuntea ne tunteet ja ymmärtää se, että se on henkilökohtainen se tunne. Ja sitä kautta, kun sitä käsittelee, niin voi käsitellä sen juurikin kokemuksellisesti, eikä pelkästään vaan ihanteena, mikäli tästä ajatuksesta pääsee kiinni. Ja sitten kun mietitään tunteita, niin väistämättä nousee mieleen läsnäolon kyky. Ja sekin myös pitää havaita kokemuksellisesti siinä ympäristössä, jossa päivät päksytysten liikkuu, tai siinä ympäristössä, keiden kanssa on tekemisissä. Eikä pelkästään käsitteen. Niin mielestäni se auttaa siellä ihmissuhdekäyttäytymisessä. Ja tuo sitä konkreettista lähestymistapaa sinne käytännön arkeen. Tämmöisiä ajatuksia oikeastaan tällä kertaa lyhyesti. Minun ajatuksiin voi tutustua YouTubesta, Facebookissa ja Instagram-tilillä. Mikäli näistä ajatuksista nousee kysyttäviä tai tulee mieleen, että voitaisiin tehdä jotain yhteistyötä jatkoa ajatellen, tai koet, että näistä voisi olla näistä minun ajatuksista apua sinun ihmissuhdehaasteessa tai sillä tunnetyöskentelyhaasteessa, niin aina voi soittaa ja neuvotellaan jatkosta. Ja katsotaan sitten, miten näistä voisi olla apua myös sinulle. Voi hyvin, elä terveenä ja me tavataan taas. Ciao!